Não vem. Nyt kuulostaa hyvältä. Kyllä se mahtaa tulla tarpeeksi ulos sieltä. Joo, mä luulen jo. Lataan mä nyt laitettamaan tota. No en mä näytä. No kyllä tää ainakin vinkuu paremmin. Joo, vinkuu. Ei se ihan potku välittäneen, mutta näyttähän tuo kestää. Vittu se ehkä menee kovempaa. Mitä mulla on joku antaa perään niitä servoisilla jossain? No niin, hanaa. Se on aivan mahdoton. Menee se kyllä aika joo. Menee paljon. Hyviä tuo kestää. Mutta niin. Ei tuu savuja vielä perään. Ja just se, kun nää sanot niin kohta. Joo, mä tarkoitus onkin, että sitä välillä vähän. Ai että tämä, ei tämä voi tällä lentää. Ah niin, siellä on jarru päällä. No pari saa jarru päällä. Karhia lentää.
tosi! Aha! Akku on täällä 4-5 metrin päässä. Jatko matkaa niin sanotusti.